Katsotaan, kun nyt mä oon kalastamassa virvelillä. Tosiaan uusi video on nyt tullut. Ja nyt me yritetään taas saada kalaa, mutta tää on aika harvinaista, katsokaa saada virvelillä kalaa. Jos tulee kalaa, niin se on iso kala. Okei, nyt kävi tämmönen. Okei, nyt mä vahingossa otin se keho. Ui! Mä en vielä hirveen kauas osaa tätä heittää. Mut kyllä mä aika kauas heitän. Katsotaan kuinka kauas mä pystyn maksimissaan. Okei nyt. Okei. No nyt kävi aika huonosti. Nyt kävi aika huonosti sillä, että toi tarttu toi koukku. Nyt käy kyllä huonosti, jos tää niin toi koukku tarttu tohon laituriin tossa. Niin se tarttu siihen. Ja nyt oikeesti, mitä mä nyt... Tällä ei hirveen usein saa kalaa. Ehkä. No pitäis tehdä taikinaa. Mä voisin saada vaikka ongella särjen. No ei sitä särkeä voi syödä. Tai siis voi sitä syödä, mutta se maistuu pahalle. Mä en ainakaan syöisi särkiä nyt. No. Mitäköhän mä oikeesti nyt menin tekemään? Siis viime kerralla, kun mä olin mökillä, niin mä kyllä kalastin tällä. Mut siis mä en saanut silloin yhtäkään kalaa. Mä kalastin joku 5 heittoa muistaakseni. Vai oliko se joku 10? Se oli 10. Ei vaan se taisi olla 13 heittoa tällä. Ja sit jatkettiin onkimista. No niin, ei tuu kalaa. Mitä? Oikeesti hyttynen. Ja nyt mä heitän vielä yhden heiton ja sitten tää video on tässä. Okei, no niin. Nyt mä heitän. Ja ei mitään muuta kuin 5. Me nähdään seuraavassa videossa.